Kesä on ohi ja me tehtiin ennen kesää Summer Bucket List video ja me siis sanottiin, että me tehdään kesän loputtuun semmonen kooste, että miten me ollaan suoriuduttu niistä, joten tässä se on. Ensimmäisenä mulla oli siinä listassa teltassa yötä. Ja niin kuin olette ehkä huomannut My Weekistä, me oltiin Summer Upissa ja me oltiin 2 yötä teltassa, joten mä suoriuduin siitä. Me haluttiin molemmat käydä konserteissa ja keikoilla tosi paljon tänä kesänä. Me ollaan molemmat käyty 3 keikalla. Me käytiin Helsinki-päivässä. Se oli vähän huonompi, mitä me odotettiin. Se oli tosi paljon lapsiperheitä ja se oli jotenkin tosi huonosti järjestetty, että se oli niin ahas, että ei se nyt ollut niin kiva kuin aikaisemmin vuosin. Sitten me käytiin Yle X-Pubissa. Se oli ihan sairaan hyvä oikeesti. Mennään ensi vuonna, ihan varmasti mennään. Se oli meidän eka kerta siellä ja se oli tosi hyvin järjestetty, ihania artisteja ja aivan buena. Ja sitten me käytiin 3. Summer Upissa. Mulla oli myös se, että mä kävelen tai muuten vaan oon vesisateessa ulkona lämpimällä. Ja mä oon kyllä tehnyt sen, mutta siitä ei oikein ole videoklippejä. Me kuvattiin Hannan kanssa, kun me tanssittiin tai heiluttiin vedessä, mutta se hävisi. Se pätkä hävisi johonkin. Mut siis oikeesti, mä oon kyllä ollut siellä vesisateessa. Mä oon pyöräillyt monia kertoja vesisateessa, koska nyt on satanut tämän kesän aikana oikeesti aika paljon. Ja muutenkin, olen toteuttanut sen. Älkää tuomitko mua. Sitten mulla oli semmonen varmoinen kohtina, että mä menen sinne Pariisiin kesäkuussa. Ja se oli kyllä ihana se reissu. Se oli tosi kaunis kaupunki ja mun mielestä niin se vlogi, minkä mä tein siitä, niin on ehkä paras, minkä mä ikinä laittanut, koska se on niin kivat ne maisemat. Ja sitten on tosi kivaa, niinku, se oli kiva editoida ja kaikkea. Mä sanoisin Summer Bucket List videossa, että viime kesän mä en uinut kovin paljon. Ja mä halusin muuttaa sen, että tänä kesän mä uin. Ja niinhän mä uinkin, mä uin oikeesti tosi monia kertoja. Siis tuli tosi paljon kaikkia eri juttuja, missä mä kävin uimassa. Mä kävin meressä, järvissä, vesipuistoissa, kävinkö mä muualla, en kai. Mut kuitenkin kävin uimassa, niistä on pätkiä paljon. Ja nyt vihdoinkin tänä kesän me sain suoritettua, tai me suoritettiin yhdessä semmonen kohta, mitä mä oon halunnut tehdä niin kauan, eli me mentiin Keravalle. Se oli tosi kivaa, se ilma oli tosi hyvä, vaikka mä ajattelin, että olisi tosi huono ilma, mutta siis se oli ehkä vähän liiankin kuuma. Se oli siis kaikki, mä muistin ne kaikki tosi hyvin, kun me päästiin sinne meidän vanhalle asuinalueelle ja vähän oli muuttunut. Mut silti kaikki näytti niin pieneltä, kun se on ollut ennen pikkusen, ja kaikki näytti niin isolta aina ennen, mutta se oli siistiä. Seuraavaksi mulla oli piknik, ja piknikeillä mä kävin ehkä 2 kertaa, yhdestä on ainakin video. Meillä ei nyt ollut silleen mitenkään ihan sairaasti ruokaa, mutta siis kuitenkin käytiin ulkona syömässä. Tämän kesän alussa mulla oli, että mä en saanut ajaa mun skopaa vielä, kun mulla oli sitä ajokieltoa, niin mä tulin silloin pyöräiltyä tosi paljon. Eli siinä tuli vähän automaattisesti se pyöräilykohta niin tehty, mutta myös me mentiin Jennan kanssa, pyöräiltiin Usmiin. Joo, pyöräiltiin Jennan kanssa Usmiin. Me mentiin vähän kiertoreitteihin, mutta siis se oli tosi hauskaa, oli loistava sää ja se oli jotenkin siistiä. Se oli kivaa. Eikä se ollut yhtään paha se pyöräily. Paljon me pyöräiltiin? 15 kilsaa. Ainakin 15 kilsaa. Eikä se ollut paha, se ei niinku tuntunut. Yhdessä vaiheessa tuli tosi kuuma, niin siinä vaiheessa ainakin oli ihan sellainen, mutta muuten niin. Mutta ei se ollut niinku jaksamisessa. Siis et kyllä voimat on sitten, mutta oli vaan niin kuuma. Valitettavasti mä en ole tänä kesänä ollut kovin paljon iltoja ulkona, vaikka se oli mun listas. Mä oon ollut pari kertaa. Me oltiin Riihimäellä Hannan ja Roosan kanssa. Ja muutenkin kyllä mä nyt oon ollut ulkona, mutta en oo ollut niin paljon mitä mä olisin halunnut, mutta kyllä mä oon kuitenkin ollut. Eli se on suoritettu. Mä oon tosi yllättynyt tästä, mutta niinku tänä kesänä me on molemmat ollaan ainakin pelattu tosi paljon pallopelejä. Et ei aikaisempi kesänä ole koskaan saanut aikaiseksi, mutta jotenkin tänä kesänä se on vaan tullut tai silleen. Me ollaan pelattu lentistä, sulkista, jalkapalloa, krikettiä mekillä. Siis mun mielestä se oli vaan ihan tosi kivaa, kun voi vaan kavereiden kanssa pelaa jotain. Sit siinä tulee liikuttua ja sit se on ilmasta ja tosi kivaa ajanviettoa. Ja haluan myös ensi kesänä. Meillä oli myös siinä listassa mökkeily. Ja me ollaan käyty mökeillä. Me ollaan käyty 2 meidän kaverin mökeillä. Ja sit mä oon käynyt mun isovanhempien mökillä. Eikö säkin oo käynyt? Joo. Joo, ja muutenkin kyllä me ollaan oltu mökeillä. Ja mökeillä on aina niin ihana oma tunnelma, siellä on tosi ihana olla. Ja se on niin sellainen kesäjuttu. Siellä on oikeesti pakko käydä vähintään kerran kesässä.
Ja viimeisenä kohtana festarit. Tää ei tullut mitenkään yllätyksenä, että me syötettiin tää, koska me oltiin ostettu jo liput, mut niinku täytyy vaan sanoa, että se oli niinku yksi kesäkohokohista. Tosi hyvä sää oli ainakin tokana päivänä, eka päivä oli vähän huono, kun oli huono sää. Mut muuten siis tosi ihana, tosi hyvä meno, hyvät artistit. Vähän järjestelyissä oli ainakin siellä teltta-alueella vähän ongelmia, tai siis silleen, että ei ollut ehkä mietitty ihan loppuun asti. Mutta kuitenkin tykkäsin olla ja tälleen. Niin kuin ehkä huomasitte, me ollaan tehty nämä jokainen kohta, me ollaan niin ylpeitä itsestämme. Me mietittiin, että me tehdään kuin rangaistus, jos ei tee, mutta ei jouduta tehdä mitään. Koska me otettiin itsemme niskastakin ja tehtiin nämä jokainen. Vaikka ei nämä kaikki ollut niinku vaikeat, mutta joitain tuli tässä loppukäsitellä, että ei hitto tää puuttuu, mennään tekemään tää. Niin. Ja sit sai tekemistä loppukesällekin, se oli just kiva. Mä olin ihan varma, että meillä jää ainakin niinku pari kohtaa, mitä me ei vaan jaksa tai viittitä tehdä. Mut silti me toteutetaan kaikki, niin. Mä oon niin ylpeä meistä. Niinpä. Nyt on periaatteessa kesä ohi. Hannalla alkoi tänään koulu, mulla alkaa huomenna koulu. Tuolla on huono ilma, joten nyt on syksy. Ei vaan. Nyt kun koulut alkoi, niin kertokaa meille, haluatteko jotain kouluun liittyvää videoa. Niin jotain viewtä tai jotain siis jotain tuommoista, koska me ei tiedä, haluatteko te enää nähdä, koska koulut on periaatteessa jo alkanut, että se pitäisi olla vasta ensi viikolla se video. Niin kertokaa meille, haluatteko te vielä sen. Toivottavasti tykkäsitte. Heippa! Kesä on tullut Ei sussa ole mitään outoa. Me kestää vain 15 minuuttia ostaa. Moi! Tässä on tosi hyvä video. Koska valmis nyt. Lopeta! Lopettaa! Mä yritän oikeesti! Nyt tulee kyyneli! Noniin, nyt stop. Nyt. Ja tikkaa, mut se ei oo pallopeli. Se on piikkipeli. Oh my god, me selvittiin!